Tervetuloa taas tänne Jonetsin koekeittiöön ja tällä kertaa nytten olisi vuorossa jauheliha, nautasikan jauheliha, josta on tuommoinen kilon pakkaus ja siitäpä tehdään nytten sitten tuommoinen mureke Jonetsin tapaan. Katsotaan, mitä tästä tulee. Tämä voi olla aika jännittävä homma, mutta joo, eli tehdäänpäs ensin tämä mureketaikina valmiiksi. Ja siinä on tosiaan kilo. Sitten on punasipuli, yksi kappale, iso ko. Noin, laitetaan punasipulit sinne. Sitten minä laitan suolaa, ihan perus hienoa suolaa tänne tuota taikinan joukkoon. Ei mitenkään hirveästi, koska tähän tulee mausteita muutenkin. Ja musta pippuri. Siinä on nyt mausteet, mitkä tulee tähän taikinaan itseensä. Laitamme pari kananmunaa, raakaa. Noin, yksi. Ja toinen. Ja sitten mulla on tuota korppujauhoa, minkä on tuota ihan noista vanhoista kuivista sämpylöistä raastanut. Sitä laitetaan tuommoinen, olisiko tuossa ollut desin verran. Joo, ja nyt tämä vaivataan sitten tuota mukavaksi tahnaksi. Jatkamme sen jälkeen tätä hommaa. Siinäpäs meillä nyt on tämä aivan mielettömän hyvän tuoksunen taikina. Saavumme vaiheeseen 2, eli laitetaan leivinpaperille vähän öljyä. Noin, levitellään se tänne tasaisesti. Tämä on nyt tämmöinen niin kuin tarttumisen estoöljytys. Eli emme halua, että leivinpaperiin tarttuu nyt hirveän tiukasti kiinni tuo taikina. Koska tässä on yksi jännä juttu. Se on levitetty. Leväytetään tämä taikina nytten tähän kokonaisuudessaan. Ja nytten tästä olisi tarkoitus tehdä semmoinen tasainen noin puoli, no sentin paksunen tasainen. Tämä on käsin kaikista paras. Okei. Vaihe seuraava. Eli mulla on tämmöstä rub-maustetta. Barbecue, smoky barbecue maustetta. Eli tästä laitamme tommosen tasaisen pinnan tänne. About tolle. Jokainen maustaa oman mielensä mukaisesti. Sitten seuraavaksi tulee cream bonjour. Tämä nyt on aivan maustamatonta. Tätä semmonen ohut
kerros tuohon. Tää ei tosiaan paljon tarvii. Tätä koska. Tähän tulee vielä toistakin juustoa. Noin, nyt meillä on siinä mausteet ja juusto, tuo sulatejuusto. Sitten on mustaleima emmentaalia. Ai että tuo on hyvä juusto. Sitä on tuota desin verran tuossa raastettuna. Tänne näin. Levittelemme tämänkin. Tässä tuolta kaikki. Tasaiseksi. Noin. Eikö se olekin vähän niin kuin pizza nyt? Mutta pizzahan me ei tehdä. Siitä on keitettyjä kananmunia. Näitä on liian vähän. Otetaan tänne niin, että ne on tuossa aika keskellä. Noin. Ja nyt se vaikein pahin osuus, eli nythän tästä olisi tarkoitus pyöräyttää sitten tämä tuota rulla. Ja niin kuin huomatta, eipä hän hirveästi tarttunut kiinni, kun oli sitä öljyä tuossa paperissa. Muotoillaan tää vielä hienoksi, täytetään nuo mahdolliset repeämäkohdat. Tuossa riitettiin tuota juusto tursu ulos. Tämmönen mötikkä tästä nyt sitten tuli. Noin. Laitetaan se uunin kestävään vuokkaan. Ja nyt en laita kovinkaan kovaksi uunissa lämpötilaa, eli 100, mitähän me laittasin? 120-125. Ja katsotaan se aika sitten, kun tää on valmis. No niin. Nythän on ollut tuota uunissa. Oli tunnin ensin sillä 125 ja sitten laskin 80 lämmön ja annoin olla varmaan reilu puoli tuntia siinä. Kaupassa kävin sillä väliin pyörähtämässä. Ja aika paljon on tullut nestettä. Ihan rasvaa. Ja valkuaista. Maistetaanpas, onko tuo valkuainen valkuaista vai juustoa. Se on lihan valkuaista. Ja tietysti näistä mietin kastikkeen. Tuon kiivilöin nuo valkuaiset pois. Tää on kuuma. Valkuaiset pois ja otan tuon rasvan talteen. Pistetään se nytten kaikki tuohon kattilaan. Noin. Ne on pois tästä. Isoksi osaksi kattila tuonne. Ja suoritamme tämmösen nopean maiston tästä tuota. Avataan ensin vaikka tuosta. Näyttää minkälaista se on sisältä. Eli siellä on sitä juustohommaa. Mutta tuosta pikkunen palanen.
Ai että on maukas. Noin. Joo, tälle kun tekee nyt hyvän kastikkeen ja siihen perunat viereen, niin siinäpä se sitten onkin. Mm. Sipuli on kypsynyt aivan uskomattoman hyvää. Just semmoista kun pitää tuota ollakin tää. Tuolta mennään vähän pullottaa munapullottaa. Joo, näihin tunnelmiin 5/5. Voikaa hyvin, tehkää hyvää ruokaa. Se on moro. Siinäpä tuo nyt olisi sitten annos valmiina on. Kananmunat on just hienon näköisiä tuolla sisällä. Tein tommosen nopean salaatin viereen ja keitettyjä perunoita oli, niin paistoin niitä sitten valurautapannulla ja vähän kurkkusalaattia ja kastikkeesta tuli älyttömän hyvää. Otetaan tästä vielä tämmönen maistiainen. Mmm.